Mulla on tehtävä. Saku kun kuoli, niin minun pitää... Oota vähän aikaa. Siis... Mitä? Mitä? Terve! Taas kettu menee seikkailemaan vihdoinkin mun... Mie tapoin vahingossa Saku viime jaksossa, niin mun pitää vähän sen käydä pelastelemaan asioita. Mun pitää kerätä 5 maagista timanttia. Ja minä olen sankari! Ja minun pitää mennä tapaamaan Hero Dog, koska hän on minun salainen voimani. Saku, mitä sinä teet? Saku, lopeta toi! Lopeta toi! Saku! Stop it! Mä tapoin Sakun! Taas! Aaaaaa! Saku, tuu takaisin! Minä rakastan sinua! Voi ei! Saku nyt kuoli. Minun pitää mennä tapaamaan taas uusia ystäviä, koska Sakua en voi enää nähdä koskaan. Sitä ei tule enää näissä... susijaksoissa. Ei, susi on kettu. Mitä tapahtui? Oliko mun takana joku Sakun haamu leijuu varmaan täällä? Minun käteni! Se, siinä on oma tahto! Voi!